Hyvät opettajankoulutuksen kehittämistä kiinnostuneet kollegat, minä olen Jari Lavonen ja Helsingin yliopiston professori ja opettajankoulutusfoorumin puheenjohtaja. Haluan toivottaa teidät tervetulleeksi kansainvälistyvä opettajankoulutus 2017 seminaariin. Seminaarin on järjestänyt opetus- ja kulttuuriministeriön opettajankoulutusfoorumi ja seminaari on sijoitettu huomenna järjestettävien ainedaktiikan päivien yhteyteen. Haluankin kiittää opettajankoulutusfoorumin väkeä tämän seminaarin järjestämisestä ja ainedaktiikan symposiumin väkeä myös siitä, että olemme saaneet järjestää tämän tässä huomisten päivien yhteydessä ja sillä tavalla saaneet tähän tapaamiseen väkeä enemmän kuin olisi muuten tullut Helsinkiin maaseudulta. Opettajankoulutusfoorumiin nimitettiin vuoden 2016 tammikuussa 60 opettajankoulutuksen asiantuntijaa. Niistä 11 yliopistosta ja 5 ammattikorkeakoulusta, jossa järjestetään opettajan koulutusta. Foorumiin nimitettiin edustajia myös opettajankoulutuksen sidosryhmistä, kuten opetus- ja kulttuuriministeriöstä, opetushallituksesta, OAJista, kuntatyönantajista, Suomen Kuntaliitosta, Suomen opettajaksi opiskelevien liitosta, Suomen rehtorien yhdistyksestä ja Suomen lukiolaisten liitosta. Eli sangen suuri joukko on ollut laatimassa opettajankoulutuksen kehittämisohjelmaa. Foorumille annettiin keskeiseksi tehtäväksi laatia opettajien perus- ja perehdyttämis- ja täydennyskoulutusohjelma, joka perustuu opettajankoulutuksen nykytilan analysoimiseen ja jossa esitetään opettajankoulutuksen visio, tavoitteet tulevaisuuden opettajuudelle ja toimenpiteet, joilla tavoitteisiin päästään. Foorumille annettiin myös tehtäväksi kehittämishankkeiden käynnistäminen, joilla tuetaan ja uudistetaan paikallisella tasolla opettajan perusperehdyttämis- ja täydennyskoulutusta ottamalla huomioon lasten ja oppilaiden ja opiskelijoiden sekä opetuksen järjestäjien, koulujen, johtajien, opettajien, erilaisten opettajankoulutusverkostojen tarpeet. Foorumin tehtävänä on arvioida myös ohjelman toteutumista. Foorumin jäsenistä muodostettiin 3 jaosta: esi- ja perusopetuksen, lukion opettajien ja ammatillisen opettajan koulutuksen jaokset. Jaokset ovat kokoontuneet vuoden 2016 aikana foorumin 4 kokoontumisen yhteydessä ja kokoontumisten välillä useita kertoja. Ja nyt opettajan koulutuksen kehittämisohjelman tultua julkistetuksi viime marraskuussa, niin tämä jaostyöskentely tulee muuttumaan sillä tavalla, että muodostetaan uudet jaokset, joiden tehtäväksi tulee tukea niin kuin näiden temaattisten kehittämishankkeiden toimintaa. Ensimmäisen vuoden kokoontumisten aikana perehdyttiin Ruotsin opettajan koulutuksen uudistamishankkeeseen, analysoitiin opettaja- ja opettajatutkimuksen tuloksia, kansainvälistä vertailevissa tutkimuksissa olevia tuloksia oppilaiden oppimisesta ja opettajien toiminnasta, tarkasteltiin haasteita ja sitten järjestettiin kansallinen verkkoaivoriihi, johon kutsuttiin kaikki opettajat, Suomen opettajat, opettajan kouluttajat ja sidosryhmät ideoimaan opettajan koulutuksen tavoitteita ja visiota. Ja yksi foorumin tapaamista järjestettiin Hämeenlinnassa ja tutustuttiin ammatilliseen opettajan koulutukseen. Opettajan koulutuksen kehittämisohjelma laadittiin osin jaoksissa työskennellen ja osin koko foorumin tapaamisissa yhteisöllisesti. Vuoden 2016 aikana professori Jukka Husu ja yliopistonlehtori Auli Toom laativat kansainvälisen opettaja- ja opettajankoulutustutkimuksen kirjallisuuskatsauksen foorumin käyttöön. Ja tänään kuulemme sitten Jukka Husun alustuksen tästä aiheesta. Ja toisena alustuksenahan tänään on varhaiskasvatuksen alueelta Kirsti Karilan alustus. Ja tämä varhaiskasvatus on valittu tähän tapaamiseen sen takia aiheeksi, että meitä on vähän moitittu siitä, että varhaiskasvatuksen asiat ovat liian vähän tässä esillä ja tämän opettajankoulutuksen uudistamisen äärellä olevan joukon on hyvä tuntea sitä, mitä varhaiskasvatuksen alueella tapahtuu. Hyvät opettajankoulutuksen uudistajat, kehittämisohjelmaa siis työstettiin vuoden 2016 tammikuun ja lokakuun välinen aika liki 100 hengen voimin foorumin kokouksissa ja 3 jaostossa. Ja kehittämisohjelmaa laadittaessa tarkastelin opettajan koulutusta hyvin laajasti. Varhaiskasvatuksessa, perusopetuksessa, toisella asteella, vapaassa sivistystyössä, työskentelevien opettajien koulutuksessa. Opettajan perusperehdyttämis- ja täydennyskoulutuksessa,
Opettajan koulutustyötä ainelaitoksilla, opettajankoulutuslaitoksilla, kasvatustieteellisissä tiedekunnissa, ammattikorkeakoulussa, harjoittelukoulussa, erilaisissa muissa harjoittelupaikoissa, kuten päiväkodeissa, kouluissa ja oppilaitoksissa. Tällainen laaja-alainen opettajuuden ja opettajan koulutuksen tarkastelu on ollut ominaista tälle opettajankoulutusfoorumin työskentelylle. Kehittämisohjelma kiteyttää opettajankoulutuksen vision yhteen lauseeseen. Luomme yhdessä parasta osaamista maailmaan. Ja tämän vision suunnassa on valittu myös tämän päivän seminaarin otsikko, kansainvälistyvä opettajankoulutus. Visio sisältää ajatuksen tavoitteellista yhdessä tekemisestä, laaja-alaisen osaamisen tavoittelusta elämän eri vaiheissa. Täydellistä osaamista ei kuitenkaan voi koskaan saavuttaa, sillä maailma muuttuu niin nopeasti. Parhaaseen osaamiseen kuuluu sitten myös uutta luova osaaminen. Tavoitteena on, että maailman paras oppimista elämän eri vaiheissa tukeva koulutusjärjestelmämme on myös tulevaisuudessa maailman paras. Tämä uutta luova osaaminen oli yksi sellainen asia, joka tässä kansallisessa verkkoaivoriihissä nousi voimakkaasti esille. Niin kentän opettajat kuin opettajan kouluttajat toivat niissä ideoissaan esille, että opettajan täytyy pystyä reagoimaan muuttuviin tilanteisiin ja luoda uusia innovatiivisia pedagogisia ratkaisuja. Tulevaisuuden haasteet ja yhteiskunnan nopeat muutokset asettavat osana opettajan ja opettajankoulutusta uusien haasteiden eteen. Vastauksena näihin haasteisiin opettajankoulutuksen kehittämisohjelma asettaa 3 tavoitetta opettajankoulutukselle. Ja nämä tavoitteet liittyy seuraaviin teemoihin. Siinä on paljon tekstiä, mutta mä koitan tiivistää. Laaja-alainen opettajan perusosaaminen, johon kuuluu syvällinen oman alan osaaminen, pedagoginen osaaminen, didaktinen osaaminen, vuorovaikutus, yhteistyöosaaminen, se ymmärrys siitä opettajan työn eettisestä perustasta, koulun ja yhteiskunnan välisistä suhteista tai oppilaitosten ja yhteiskunnan välisistä suhteista päiväkotien ja niin poispäin. Uutta luova asiantuntijuus on se toinen alue, kuten oppimisympäristöjen hyödyntäminen ja kehittäminen, verkostossa ja kumppanuuksissa työskentely, opetuksen ja kasvatuksen alan innovaatioiden kehittäminen yhdessä muiden opettajien ja muiden asiantuntijoiden kanssa, oppilaiden ohjaaminen innovatiiviseen työskentelyyn. Samantapaisia tavoitteita on perusopetuksen ja lukion ja varhaiskasvatuksen opetusluvun perusteissa. Sitten kolmantena alueena on oman osaamisen ja oppilaitoksen jatkuva kehittäminen, johon kuuluu taito käyttää tuoreimpia tutkimuksia ja arviointia itsensä ja yhteisön sekä oppilaitoksen jatkuvaan kehittämiseen. Nyt ollaan siirtymässä ohjelman toteuttamiseen, ja sadat kollegat ympäri Suomea laativat parhaillaan rahoitushakemuksia opetus- ja kulttuuriministeriölle. Rahoituksen on tarkoitus panna toimeen opettajankoulutusohjelmassa esitettyjä visioita ja tavoitteita. Ja ennen kaikkea hakuilmoituksen mukaan halutaan sellaisia hakemuksia, missä tehdään yhteistyötä yliopistojen välillä, mutta myös yliopiston ja koulujen ja oppilaitosten ja päiväkotien kanssa. Menestystä hakemusten laatimiseen. Ja nyt sitten siirrytään tähän varsinaiseen ohjelmaan ja ensimmäinen asiantuntijaluento pitää professori Jukka Husu Turun yliopistosta, ja hän on laatinut siis yliopistolehtori Auli Toomin kanssa kansainväliseen tutkimuskirjallisuuteen perustuvan opettaja- ja opettajankoulutustutkimusta käsittelevän asiakirjan, joka on julkaistu siellä opettajankoulutusfoorumin sivulla. Eli Jukka Husu, ole hyvä ja tule esittelemään tiivistetysti, mitä tutkimuksen analyysin reviun yhteydessä on tullut esille.